Mä haluan toivottaa kaikille Suomen äideille oikein hyvää äitienpäivää ja omalle äidille kiittää siitä, että se on vienyt mut treeneihin ja jaksanut tsempata mua näissä kisoissa. Ilman äitiä ei pelattaessa ähly ainakaan itse en pelas, että hän on uhrannut koko elämänsä siihen, että mä pystyn harrastamaan, niin iso kiitos siitä. Hyvää äitienpäivää kaikille äideille Suomessa ja ihanaa, että oma äitikin pääsi tänne katsomaan. Että tietysti äidillä on suuri merkitys ollut elämässä, että aina on safkat valmiina ja kaikki hoituu mun puolesta, ei tarvii itse miettiä asioita ja aina tsemppaamassa ja tukemassa. Ihanaa äitienpäivää, äiti. No tietenkin hyvää äitienpäivää ja että kiva, että äiti tuli tänne asti katsoa pelejä. Kyllä mä haluan kaikki äite onnitella, että on saanut lapset synnytettyä ja tässä ollaan. No hyvää äitienpäivää ensinnäkin ja äidillä on suuri merkitys, kun on aina ruoka valmiina kotona ja pesee pyykit ja täälläkin on nyt paikalla, niin on aina halleilla ja katsoo pelejä, niin on kyllä suuri merkitys. Onhan se, äiti on varmaan yksi tärkeimmistä henkilöistä mulla perheessä ja on se iso niin kuin voimavara, että on tullut tänne asti kattoon, kun mä pääsen lattaamaan joukkuepaidan päälle, että on sitä iso apu tuolla kentällä. No totta kai ensinnäkin hyvää äitienpäivää ja kiitos äidille, että on aika iso osa kuuluu hänelle siitä, että mä oon ylipäätään päässyt tänne. Ja mä haluan toivottaa kaikille äidille hyvää äitienpäivää. Hyvää äitienpäivää! Uudestaan toimii.